Vuoden aikana eniten kuuntelemasi kappale oli artistilta. Toistit sen 1100 kertaa. Moresta, se on Osmonauti tässä näin uuden videon parissa. Tänään tällä videolla me tsekataan mun Spotify Rapper 2021. Joka vuoden lopussa Spotify julkaisee niiden palvelussaan tällaisen Rapper-ominaisuuden, josta pääsee tsekkaamaan, että kuinka paljon sä oot kuunnellut musiikkia viimeisen vuoden aikana niiden palvelun kautta. Ja just silleen, mitä artisteja eniten. Ja just silleen, mitä biisejä eniten, mitä podcasteja eniten. Me tullaan tsekkaamaan ne tällä videolla. Ja tää mun kanavahan on tällainen musiikkipainotteinen kanava. Niin varmasti monia kiinnostaa mun Spotify Rappereita, mitä musaa oikein Osmonauti on oikein kuunnellut viimeisen vuoden aikana. Ja itteekin kiinnostaa. Mä en ole vielä siis tsekannut edes tätä. Me nyt tullaan katsomaan tää niinku ensimmäinen reaktio tällä videolla. Sen jälkeen kun me ollaan katsottu tää Rapper, niin me tullaan katsomaan myös mun statsia vähän tarkemmin tuolta tämmöseltä sivulta kuin statsforspotify.com. Sekä me tullaan katsomaan myös Osmon artisti Rapper. Vähän tällaisia arvauksia tähän alkuun. Ei mulla oikeastaan muita arvauksia tähän oo, enkä oikein jaksais kertoakaan niitä, jos mulla on, koska mä haluan nyt mennä katsomaan tämän mun Rapperin. Avataan se nyt tästä mun puhelimesta ja mennään tsekkaa se. No niin, nyt mulla on tää Spotify tässä auki. Tässä mun etusivulle on tullutkin tämmönen teksti, jossa lukee vuotisi 2021 on nyt paketissa. Katso eniten kuuntelemasi kappaleet, artistit ja podcastit vuodelta, joka oli kaukana tavallisesta. Tyyli viime vuonna on tommonen samanlainen teksti. Et joo, erilainen ja outo vuosi, jee. Nyt vähän jännittää. Laitetaan vaan auki. Painetaan vaan tosta nyt. Tämä vuosi oli kaikkea muuta kuin normaali. Se on kyllä ihan totta. Peruuta tapaamiset ja hiljennä ryhmächatit. Vuotisi on nyt paketissa. No niin, sieltä tulee kuten mä sanoin. On tiennyt mitä teen. Valot, kamera, käy. Oota, mä ehtin lukea mitä se luki. Olen vaipa biisiä. Valot, kamera, käy. Jos vuosi 2021 olisi elokuva, sinä olisit sen päähenkilö. Tyli viime vuonna tai joskus pari vuotta sitten oli tämmönen samanlainen teksti. Ja mitä olisikaan elokuva ilman soundtrackia? Alkutekstin musiikki, Melo E, kuten mä sanoin, kuten mä arvasin tossa alussa. Kappale, joka vauhdittaa voittoasi ikiaikaisesta räyhähengestä. Tää on kyllä hullu biisi, tota on tullut kuunneltua paljon. Kappale, jonka suodessa ryhdyt ottelun kilpailevaa tanssiryhmää vastaan. Kelakkaa, oot mitäs okei? Kilpailevaa tanssiryhmää vastaan, että mä heitän siellä jotain, tiedäkö? Lusi. En mä ehkä lähtis otteluun kilpailevaa tanssiryhmää tämän biisin tahtiin. Tää on vielä tämmönen aika slow, tämmönen niinku slovari biisi. Tai niinku tähän on tämmönen aika hidas tämmönen chilli biisi. Soititko itsellesi tuulettimen hurinaa aina iltaisin? Ihan normaalia. Tulee taas mun lukuhäiriö hyvin esiin. Kuuntelit yhteensä... Mitä? Ei ole totta. Tää siis... Mä en usko tähän enää. Kuuntelit yhteensä 85 231 minuuttia musiikkia. Mä olin aivan varma, että mä oon kuunnellut tänä vuonna vähemmän kuin viime vuonna. Mut mun mielestä viime vuonna oli tyyli myös 85 000 jotain minuuttia. Se on enemmän kuin 98% muista kuuntelijoista maassa Suomi. Aika hyvä. Joo, mä kuuntelin paljon musta olevaa, niin cool jätkä. Kun toiset ihmettelevät NFT:tä, sinulla... Mitä mä ehtinyt lukee? Oota. Uusiks nyt. Noniin, mene. Kun toiset ihmettelivät NFT:tä, sinulla oli yksi kappale teho kuuntelussa. Kens pitää? On tiedä mitä te... Melo E. Ei ole totta! Siis, oota. Vuoden aikana eniten kuuntelemasi kappale oli E-artistilta Melo. Toistit sen 1100 kertaa, 1099 kertaa. Siihenhän sinulla on täysi oikeus. Ei voi, siis viime vuonna, jos mä muistan oikein, niin mun viime vuoden kuunnellun kappale oli Penelope. Tai siis sen mä muistan oikein. Mutta jos mä muistan siis oikein sen, että mä olin kuunnellut sen joku 200 kertaa. Ja se oli mun kuunnelluin. Niin mä oon miettikää, että mä oon kuunnellut nytten tän 1100 kertaa. Mä menin siis sanoissakin nyt siis sekaisin, kun mä oon niin jotenkin... Mitä vitsiä siis? 1100 kertaa en. Meneeköhän tää niinku, että mä oon kuunnellut tätä niinku Suomessa, tai niinku kaikista ihmisistä niinku editen tätä biisiä. Voi jopa olla, ihan rehellisesti. 1100 kertaa. Että mä oon kuunnellut tän joka ikinen päivä yli 3 kertaa. Ui, sieltä tulee bro biisi. Valheita, kultaa kaalassa, niin painaa tuntuu kaalata. Suosi, okei. Okei. Oho, nyt on kyllä siis...
nyt on semmoinen lista, mitä mä en uskonut. 2000 mä tiesin kyllä. Oli ihan niinku selvä juttu. Ja sitten toi oma biisi, kuten mä kerron alussa. Mut mä en uskonut, että Moncler on tuolla tokana, koska musta tuntuu, että mä en edes oo kuunnellut sitä niin paljon. Mutta mitä mä uskon, että minkä takia tää on tuolla tokana, on se, että kun mä oon kuunnellut Eetä niin paljon, ja kun nää tuli niinku tupla singlenä, niin aina kun mä laitoin en soimaan, niin sit se laittoi aina sen perään Monclerin, jonka takia sit niinku mä oon kuunnellut tätä Monclerin niin paljon. Moncler on siis hullu biisi, ei sen puoleen. Ja aha, okei, jengi tietää, mä fiilan täällä hypermeininkiä, hypertrappia tosi paljon. Niin toi on suomen kielellä parhain hypertrap-biisi, mitä on tehty. Tietenkin Osmanat ja Mospitin jälkeen, mut siis no, niinku muiden artistien biiseistä niinku toi aha, okei, on niinku parhain hypertrap-biisi, mitä on tehty Suomessa. Shoutout Melolle. Sitten toi viides biisi tuolla, viimeinen tällä listalla, sekin olisi kyllä pitänyt arvata, jos olisin miettinyt vähän niinku pidemmälle, että mitä biisejä mä oon kuunnut tosi paljon vuoden aikana, koska totakin mä kuuntelen niinku lähes joka päivä. Toi on semmonen hullu drill-raivutus. Täällä on 3 biisiä tällä listalla Melolta. Elikkä varmaan Melo on ollut mun vuoden kuunnellun artisti siinä tapauksessa. Varmaan tulee seuraavaksi sitten, mennään kattoo. Sieltä tulee Melo taas. Ootas, mitä tulkee? Ansaitset soittolistaan, niin... Ootas, ups. Kuolen kiireeseen. Shoutout Tino, älä kuole please. Kuuntele vuoden 100 suosikkiasi. Meillä on kutina, että todella tykkäät niistä. Pitää käydä kattoo ne sitten kohta. On aika paljon sitä ääni aurasi. Oma ääni aurasi. Suosituimmat musiikkifiiliksesi ovat peloton ja innostus. Okei. Mä en oo ihan varma, mitä tässä nyt haetaan, mut... Joo. Enkelit suojelee mua, vaikka kaveripiiri on täynnä. Ai, mitä tossa lukimaa? Olit aina tehtäviäsi tasalla. Joo. Mun tehtävä on lukea näitä juttuja, mä en edes lue näitä. No kuitenkin. Kuuntelussasi oli tänä vuonna 72 eri genreä. Suosikin genre siis suomi rap, melodinen rap, suomi rock, drill ja niinku toi Atlanta hip hop. ATL. Suomi rock! Siis kun mä äsken luin nää kaikki, mä en edes niinku sisäistänyt mitä siinä lukee, mä vaan luin ne. Nyt kun mä luen, että suomi rock, mitä? Jaha. Suomi rock. Mä kuuntelen sitä niin paljon. No drill on ihan niinku itsestään selvää, koska kuuntelen sitä niin paljon. Ja sitten viidentenä toi ATL, Atlanta Hip Hop. No tietenkin, koska fiilaan tosi paljon sitä meininkiä ja sieltä tulee paljon kovia artisteja. Kuinka hyvin tunnet itsesi? Siis sen itsesi, joka kuuntelee musiikkia pimeässä 3 aamuyöllä. No niin, nyt mä kerkisin lukea kerrankin jotain. Pelataan 2 totuutta ja 1 valhetta, okei. Eniten soittolistoillasi esiintynyt artisti oli Akon. Suomen Top 50 oli suosikki soittolistasi Spotifyssa tänä vuonna. Kappale, jonka parissa vietit eniten pitkää kuuntelusessioita, oli Trillionaire Feat Youngboy. Musta tuntuu, että valhe on tässä tää Akon, koska ei mun soittolistolla hirveästi sitä esiinny, vaikka kuuntelen hänen musiikkia, niin tää on varmaan se. Kato. Tiesin. Totuus. Eniten soittolistoillasi esiintynyt artisti oli The Weeknd. Oho. Mä en olisi kyllä ihan uskonut. Tai siis niinku en olisi arvannut. Nyt kun se sanotaan tossa, niin joo, mä kuuntelen paljon The Weeknd'in musaa, mut en mä kelannut, että mulla on sitä niin paljon mun listoa. Mut joo. Mennäs. Jaa tämä tarina, niin näet miten bestiksesi pärjäävät haasteessa. Pitää laittaa varmaan frendeille jakoa. Yksi podcast majaili mielessäsi koko vuoden maksamatta vuokraa. Okei, tää käytetään memei. Mikä se oli? Rent free in the head. Joo. Se on varmaan mikä keissi. Noniin, tiesin, mikä keissi! Shout out Jesse, shout out Aleksi. Tää on varmaan mun lempipodcast, kuten näette, mä oon kuunnellut sitä sikana. Kyllä, on aivan normaalia pitää lompi. Lempipodcastisi juontaja perheenjäsenenä. No joo, Jesse on vähän niinku perheenjäsen. Se on majoittanut mua aika paljon täällä Helsingissä silloin, kun mä en vielä asunut täällä. Mä oon nukkunut sen sohvalla vaikka kuinka monet yöt. Että on kyllä totta. Jesse on vähän niinku faija. Podcastien kuuntelussa olet aika pro. Mikä keissi? Ensimmäisenä sit tulee Sonnin taakka. Tietenkin en niin kuin ole yhtään yllättynyt. Hullun hyvä podcast, kuten on kaikki muutkin täällä. Sitten kolmantena tulee Viki ja Köbi podcast. Mä olisin kelannut, että se olisi tyyliin toka, koska tuntuu, että mä kuuntelen niin kuin sitä joka päivä. Tai siis sitä podcastia. Neljäntenä DJ Academicsin. No, tämänkin ehkä mun seurat on voinut arvata, että kyllä, olen kuunnellut paljon DJ Academicsin podcastia, sillä tykkään hänen sisällöistään niin kuin IG:ssä ja näin edespäin, ja podcasti on hyvä. Viidentenä sitten Hypendin podcast,
Shoutout nää kaikki podcastit tossa noin. Kuuntelussasi oli 1077 eri artistia, mutta tämä yksi oli ylitse muiden. No niin, mä arvasin. Tää niinku, tietenkin se on melo, koska silleen mä oon kuunnut tota niin paljon. Kuului tänä vuonna artistin kuuntelijoiden aktiivisimpaan 0,05%. Toi on aika hyvin. Mä oon kyllä aika siellä niinku top faneista. Vietit artistin seurassa 7003 minuuttia, eikä e-soinut koskaan liian usein. Ei todellakaan soinut. Mä voisin kuunnella sitä niinku tänään varmaan, kun mä lopetan tämän videon tekemisen, niin mä varmaan laitan e-soimaan, että mä kuuntelen sitä joka päivä aika paljon. 7000 minuuttia meillä on, se on aika paljon, koska jos mä muistan oikein, viime vuonna mulla oli joku 5000-6000 minuuttia suunnilleen. Illuusi. I'm in my special place. Okei. No niin, mitkä kaikki kommentoi. Draineros. Mä en yhtään lukenut, mitä siinä lukee. Löysit itse asiassa monta hyvää juttua tänä vuonna. Suosikki artistisi. Okei. Okay. Siis, oota. Luis mä oikein. Melo. Lady, The Weeknd, Pop Smoke, Lil Uzi. Siis se, minkä takia mä olin silleen tälleen, oli The Weeknd. Koska... Ai jaa. En mä tajunnut, että mä oon kuunnellut sitä niin paljon. Melo, osasin arvata todellakin. Lady, Easy, koska kuuntelen sitä myös paljon. Pop Smoke oli viime vuonna ehkä toka tai jotain, ja Lil Uzi oli eka, niin... Silleen make sense, että ne on tänä vuonnakin tuolla top. Artisteis. Kiitos, että saimme olla mukana tässä erikoisessa vuodessasi. Jaa nyt ylpeänä suosikkisi maailmalle. Ai tässä on nää vaan eri väreillä. Mut joo. Siin pääsette katsomaan. Siinä on mun statsit. Melo ekana, Blade, The Weeknd, Pop Smoke, E, Moncler, Moshpit. Aha, okei, okay, Spin This Coop. 85,231 minuuttia. Kuunnellun genre suomi rap. No niin, mennään katsoa seuraavaksi mun artisti rapper. Musta tuntuu, että siellä on mitään kovin erikoista, koska... Oho. Just silleen, koska on vaan nyt viisi pihalla ja näin edespäin. No niin, vuotesi 2021 on nyt paketissa. Selvisimme taas yhdestä hullusta vuodesta. Katsotaanpa, miten teet sille hieman faneille. Osmonautti matkaan. Tärkeimmät ensin tänä vuonna on moni asia tapahtuu ensimmäistä kertaa. Jee, julkaisit ensimmäisen biisisi. Mä tiedän jo, että se menee tolleen. Mennään seuraavaan. Julkaisit ensimmäisen singlesi. No niin, mä arvasin. Tää on niin jotenkin silleen, et pysty arvaa sen. Joo, 6. elokuuta. Tuntuu varmasti hyvältä. Todellakin tuntuu. Mä muistan sen. Musiikkia siinä lisättiin 232 soittolistalle ensimmäistä kertaa. Olit juuri sitä, mitä kuuntelisi kaipasivat. Tiedän, mä oon trendsetter. Ei vaan. Musiikkisi ylitti uusia maantieteellisiä rajoja tänä vuonna. Ja musiikkia siis striimattiin ensimmäistä kertaa 15 uudessa maassa. Malta, Ranska, Sveitsi, Turkki ja Taiwan. Silleen kelakkaa joku ranskalainen jätkä tai Malta, Turkis, tiiätsä? Ihan sama mistä Taiwan tai Sveitsi, jostain sieltä jääks jengi on ollut silleen moshpittis. Älä tule, jos et halua olla moshpittis, ei. Mitä sitten, vaikka et pystynyt pitämään kaikkia huonekasvojasi hengissä, sinulla on silti paljon aihetta ylpeyteen. Kappaleitasi tallennettiin 227 kertaa, faniisi mielestä olet tullut jäädäksesi. Yes sir. Sinulla on nyt 71 seuraajaa. Ensi vuonna. Monta tuhatta seuraajaa pitää olla sitten. Sinut lisättiin 529 soittolistalle. Äsken sä sanoit jotain 200, mä en nyt ihan ymmärrä. Okei. Vaikka matkustaminen olikin vielä vaikeaa tänä vuonna, suosituin kappaleesi ylitti silti rajoja. Yes sir, yes sir, yes sir. Sitä jaettiin 124 kertaa. Okei, ihan kiva. Shoutout kaikille, jotka on jakanut biisiä storeissa tai missä ikinä. Ja 15 maassa lisättiin 200. Mitä tää nyt, niin mä en ihan ymmärrä, miksi sanoin äsken 500 listaa, nyt on 200 listaa. Eniten kuuntelijoita yhden päivän aikana oli 6. elokuuta 1380. Eli sinä päivänä kun tää droppas. Ja nyt sitä on sitten kuunneltu 12049 kertaa. Kiitos kaikille, jotka on kuunnellut ja tässä on aihetta juhlaa. Todellakin. Sitten juhlitaan sitten, kun joku päivä tulee se kultalaulu. Tai platinat. Kasvusi tänä vuonna oli vaikuttavaa, emme malta odottaa mitä seuraavaksi. Okei, kaikki 99% koska ei ollut aikaisempaa julkaisua. Tämä on omistettu koko tiimille. Nyt tämmönen nopeasti Anselmi Alakaila, eli siis Aitio, Ram Almeraka, eli Ram the Slump God, Oskari Solo, minä, Paul Okas, Pablo. Tämä on omistettu koko tiimille. Kiitos kaikille, Aitio, Ram, Pablo ja minä. Shoutout meille kaikille, love teille. Te olette mun tiimi.
te olette mun rakas perhe. Tiimistä puheen olle, niin mulla on tulossa sen niminen biisi tuossa ensi viikolla. Siitä tulee musiikkivideokin tänne mun Tube-kanavalle. Joten jos et ole tilannut mun kanavaa, niin kannattaa tilaa nyt, niin et missaa sitä musavideoa. 340 fania kuunteli kappaleitasi aina vain uudelleen. Kiitos paljon, kiitos paljon. Ja fanit jakoivat musiikkiasi näin monta kertaa. Äsken oli eri numero kuin 190. Miksi lukee, nyt oli 190, äsken oli 184 kai. Ja ne striimasi mun musaa 340,5 tuntia. Se on todella pitkä aika meidän mielestämme. Kiitos, että jaoit vuoden 2020 kanssani. Nähdäänkö samaan aikaan ensi vuonna? Me todellakin tullaan näkemään silloin. Mä tuun muistamaan tän hetken ensi vuonna. Mulla on nyt tällä hetkellä 12 000 striimiä. Niin ensi vuonna se numero on 4, 5, 6 kertaa. Palatkaa sitten ensi vuonna katsomaan tää, niin numerot on sit noussut. Kiitos kaikille, jotka on striimannut mun musiikkia. Tää oli nyt mun ensimmäinen tämmönen Spotify artist, rapper. Mä tein tämän vähän nopeammin, koska mun pitää lähteä tuossa 9 minuutin päästä sählytreeniin. Kiitos kaikille ja mennään sitten seuraavaan osioon. Mennään siihen meidän seuraavaan aiheeseen, eli siis tohon statsforspotify.com-sivuston noihin tilastoihin, mitä mä oon ottanut sitten ylös tosta tämän vuoden toukokuusta eteenpäin. Elikkä siis niille, jotka ei tiedä, mikä tää sivu on, niin sieltä pystyy katsomaan just sieltä sun kuunnelluimpia biisejä sille viimeisen 4 viikon ajalta. Ja sitten pystyy katsoa, ketä artisteja sä oot kuunnellut eniten niinku viime aikoina. Ja näin edespäin. Vähän niinku rapper, mutta tää on niinku käytännössä koko vuoden voimassa. Niin mä oon ottanut tosta viime toukokuuta asti näitä mun statseja ylös just silleen niinku kuukauden välein. Ja nyt sitten seuraavaksi aletaan niitä tästä selailemaan läpi. No niin, mennään katsomaan näitä meidän tilastoja täältä Stats for Spotify-sivun kautta. Tässä on toukokuun tilastot, eli siis biisit, joita mä oon kuunnellut eniten toukokuun aikana. Voitte tsiikaina tuosta näytöltä. Turhaan mä niinku lausun näitä tässä erikseen, te voitte lukea ne sieltä. Sitten siinä lukee viimeiset 6 kuukautta, voitte katsoa siitä. Mennään nää vähän tällä nopeammin, koska ei tässä oikein ole mitään kommentoitavaa, te voitte katsoa ne tosta noin. The Weeknd löytyy, Blady löytyy, Melo löytyy, Levy and the Leavings, aikamoinen. Sitten mennään kesäkuuhun. Kesäkuun kuunnelluin kappale oli Bladyin Special Place ja sitten toisen oli Bladyin Baby. Sitten kesäkuun kuunnelluimmat artistit on Blady, Pierre Bourne. No niin, heinäkuun kuunnelluimmat biisit. Okei, heinäkuussa mä oon ollut down bad näköjään, down sad itse asiassa tarkoitan. Kuunnelluimpiin artisteihin, eli Kledos, Shawty, Melo, Blady, Levy and the Leavings ja sellaisia. No niin, mennään sitten seuraavaksi tähän elokuun biiseihin. Siellä löytyykin ensimmäisenä Tibulinnu niminen biisi, joka on Marpsin ja Klischerikin biisi. Ne on virolaisia artisteja, tää on vironkielinen biisi. Mä oon tehnyt myös muuta näiden artisten kanssa muuten videoitkin. Tai videoon siis tarkoitan, tuolla löytyy linkki, siihen voitte käydä tsekkaa se. Toisena Moshpit. Sehän tuli silloin elokuun 6. päivä kai julkioon. Tuolla noin Pop Smoke on kuunnellut artisti tuossa kuussa. Ja vasta elokuussa tähän palveluun lisättiin tällainen top genre osio. Sen takia sitä ei ollut aikaisemmissa kuissa, mutta nyt sitten näissä seuraavissa se sitten näkyy. Okei, rappi on ollut kuunnelluin genre. Joo, siinä on sitten joo, tommosta. Okei, syyskuussa mun kuunnelluin biisi on Khalidin Better. Semmosta Speaker Knuckles on näköjään siinä kuussa kovassa soitossa. Shout out ja rest in peace, Speaker Knuckles. No niin, ja syyskuun kuunnelluimmat artistit on Yeet, Kanye, Drake. Voitte varmaan arvaa, miksi Kanye ja Drake on ollut mun kuunnelluimmat artistit tässä kuussa, tai siis kakkonen ja kolmonen. Yeet on näköjään kuitenkin ollut silti enemmän kuuntelussa. Syyskuun kuunnelluimmat genret on tossa, voitte lukea ne siitä. Ja joo, siinä on vaan lisää näitä genre-infoja. Joo. Sitten mennäänkin lokakuuhun. No niin, lokakuussa kuunnelmat biisit on Gana. Sitten tämmönen suomalainen bändi kuin Ero. Kuunnelmat artistit on William, The Weeknd, Yeet ja Levy and the Leavings. Sitten vähän genre-infona, ehkä vähän tylsiä. Mennään nyt ollaan nopeammin vaan. Yritin käydä tsekkaamassa tänään nämä marraskuun tiedot, mutta täällä lukeekin, että serverit on alhaalla. Varmaan just tämän rapperin takia. Niin en saanut marraskuun tietoja tähän, mutta jos mä saan ne sitten vaikka tuossa huomenna tai jotain, niin ne tulee nyt sitten tässä seuraavaksi. No niin, siitä pääsitte näkemään vähän faktaa ja dataa mun musiikin kuuntelusta tältä vuodelta. Kommentoi alas paljon sulla oli minuutteja ja ketkä oli sun 5 top artistia ja just silleen niin kuin mitä biisejä sä oot kuunnellut eniten ja näin edespäin. Niin tuun mielestäni sika mielenkiintoista lukee, että mitä mun seuraavat oikein kuuntelee, millaista musiikkia ja kuinka paljon. Vuoden päästä sitten seuraava Spotify Rapper. Kiitos kaikille, jotka pääs tähän asti tätä videota. Käykää seuraamaan IG:ssä, tilatkaa tää mun kanavassa, että oot tilannut tykkää videosta ja kommentoi alas, mitä fiilat tästä ja kommentoi sun.
tanssit. Nähdään ensi kunnan parissa, se on moi.